Aloita tiivisteen asennus poistamalla vanha tiiviste ja mahdolliset niitit. Ennen asennusta puhdista tiivistettävät pinnat pölystä tai muusta vanhan tiivisteen alle kertyneestä liasta öljyttömällä asetonilla tai vastaavalla. Uuden tiivisteen asennus kannattaa aloittaa ylhäältä alaspäin, jolloin tiiviste on helpointa asentaa suorassa linjassa. Käsien osumista teipin liimapintaan kannattaa varoa, sillä käsistä irtoava rasvaisuus heikentää liimauskykyä. Tiivistäessäsi usein avattavaa ikkunaa tai ovea, voit myös nitoa tiivisteen kulmat oven tai ikkunan karmiin varmistaaksesi tiivisteen kiinnittymisen. Muista aina leikata tiiviste kulmissa, ei taittaa. Uuden tiivisteen asennus kannattaa aloittaa ylhäältä alaspäin, jolloin tiiviste on helpointa asentaa. Vältä asennusta alle plus 5 celsiusasteen lämpötilassa liimapinnan tarttuvuuden takia. www.tiivistysopas.fi